Minulla on tässä video. Tämä on oikeastaan video pedon merkistä, mutta nytten video myös on koronapassista ja mihin tämä tilanne meitä vie. Mulla on tässä kaksi päivitystäni Facebookista, jotka olen jakanut myös uskovien ryhmiin. Ja mä luen ne päivitykset tähän. Ja mä uskon pystyväni todistamaan, että tämä koronapassi on vain keino, työväline, sotaväline, jonka avulla eliitti, illuminantti, uuden maailmanjärjestyksen puuhamiehet saavat maailmanlaajuiset lait, jonka varjolla tullaan sitten aikanaan asettamaan ihmisiin pedonmerkki. Ensin mä luen tämän yhden, jonka mä tein tänään, ja sen jälkeen mä otan aikaisemmin tehdystä päivityksestäni lopun, jossa mä tiivistettynä pyrin kertomaan, minkälainen se pedonmerkki on. Sitten mä pistän tähän myös pari lööppiä. Niitä en tähän pysty pistämään, mutta kerron niistä lööppien sisällöstä. Mä luen sen nyt. Koronapassin saadakseen kautta pitääkseen sen voimassa tulee ottaa vielä monta rokotetta. Varaudun siihen ja uskon, ettei rokotteet auta koronaan, vaan korona muuttuu rokotteille vastustuskykyiseksi ja koko rokotusrumba on turhaa. Otin rokotteen toissa päivänä kuitenkin siksi, että uskon rokotteen tulevan maailmanlaajuisesti pakolliseksi, ja kunhan se on pakollinen, ei pääse töihin eikä saa tuloja ilman passia. Tässä linkissä on sitten Kauppalehden linkki, jossa Hanna Noutekin mukaan koronapassi työpaikoille on jo nyt harkinnassa. Eli koronapassi tulee olemaan sellainen, että ilman sitä et pääse töihin, ja koska et pääse töihin, et voi olla myöskään työttömänä työnhakijana ilman passia. Eli varaudun siihen ja uskon, ettei rokotteet auta koronaan, vaan korona muuttuu rokotteille vastustuskykyiseksi ja koko rumba on ollut turhaa. Otin rokotteen toissa päivänä kuitenkin siksi, että uskon rokotteen tulevan maailmanlaajuisesti pakolliseksi, ja kunhan se on pakollinen, ei pääse töihin eikä saa tuloja ilman passia. Ehkäistäkseni tämän ikävän tilanteen itselleni menin ja otin rokotteen ja uskon jokaisen muukin sen lopulta ottavan, sillä rokotte ei vielä ole pedonmerkki, mutta pakolliseksi se tulee. Kenelläkään ei ole varaa jäädä ilman tuloja. Nyt pitää vastata puhelimeen. Pientä häirintää tässä matkan varrella. Ehkäistäkseni tämän ikävän tilanteen itselleni menin ja otin rokotteen ja uskon jokaisen muunkin sen lopulta ottavan, sillä rokote ei vielä ole pedonmerkki, mutta pakolliseksi se tulee. Kenelläkään ei ole varaa jäädä ilman tuloja maailmassa, jossa raha määrää kaiken. Jumalan sanassa rokotteen ottamista ei määritellä synniksi, mutta pedonmerkin ottaminen määritellään. Ja pedonmerkin ottaminen on synti ainoastaan siksi, että pedonmerkki kielletään Jumalan sanassa. Koronapassin tarkoitus ei niinkään ole saada kaikki maailman kansalaiset immuuniksi koronalle, vaan saada maailman lait, joiden verukkeella pedonmerkin voi pakottaa ihmiset ottamaan. Johanneksen ilmestys 13.7. Ja sille annettiin valta käydä sotaa pyhiä vastaan ja voittaa heidät, ja sen valtaan annettiin kaikki sukukunnat ja kansat ja kielet ja kansanheimot. Ja kaikki maan päällä asuvaiset kumartavat sitä, jokainen, jonka nimi ei ole kirjoitettu teurastetun karitsan elämän kirjaan hamasta maailman perustamisesta. Muistakaa nyt, koronarokotus ei ole vielä pedonmerkki. Jos kellä on korva, se kuulkoon. Jos kuka vankeuteen vie, niin hän itse vankeuteen joutuu. Jos kuka miekalla tappaa, hänet pitää miekalla tapettaman. Tässä on pyhien kärsivällisyys ja usko.
Ja minä näin toisen pedon nousevan maasta, ja sillä oli 2 sarvea niin kuin karitsan sarvet, ja se puhui niin kuin lohikäärme. Ja se käyttää kaikkea ensimmäisen pedon valtaa sen nähden, ja saattaa maan ja siinä asuvaiset kumartamaan ensimmäistä petoa, sitä, jonka kuolinhaava parani. Ja se tekee suuria ihmeitä niin, että saa tulenkin taivaasta lankeamaan maahan ihmisten nähden. Ja se villitsee maan päällä asuvaiset niillä ihmeillä, joita sen sallittiin tehdä pedon nähden. Se yllyttää maan päällä asuvaiset tekemään sen pedon kuvan, jossa oli miekan haava ja joka virkosi. Ja sille annettiin valta antaa pedon kuvalle henki, että pedon kuvakin puhuisi ja saisi aikaan, että ketkä vain eivät kumartaneet pedon kuvaa, ne tapettaisiin. Ja se saa kaikki, pienet ja suuret, sekä rikkaat että köyhät, sekä vapaat että orjat panemaan merkin oikeaan käteensä tai otsaansa, ettei kukaan muu voisi ostaa eikä myydä kuin se, jolla on merkki, pedon nimi tai sen nimen luku. Ja tässä on viisaus, jolla ymmärrys on, se laskekoon pedon luvun, sillä se on ihmisen luku ja sen luku on 666. Nyt on kyseessä sairaus, joka pahenee koko ajan ja muuttuu jatkuvasti. Pian tulee 5. aalto ja yhteiskunta suljetaan. Sitten tulee 6. aalto ja yhteiskunta suljetaan taas. Tässä vaiheessa lait on jo varmaankin muutettu ja jokaisen, joka rahaa käyttöönsä tahtoo, on jo rokotteen ottanut. Sitten tulee 7. aalto ja 8. ja lopulta ihmiset myöntävät, ettei rokotteet mitään auttaneet, mutta se johtui muka siitä, että oli rokotteiden vastustajia, joiden parissa rokote pääsi muuntautumaan rokotteille vastustuskykyiseksi. Kaikki on ennalta suunniteltua. Minä luin erään lööpin, jota en edes nimeltä pysty tähän ikävä kyllä teille jakamaan. Eli niin kuin tässä sanoin, että Kauppalehdessä Hanna sanoi, että työpaikoilla on harkinnassa koronapassi, niin sen mä pystyin tähän pistämään. Mutta tätä en pysty, koska en muista sitä, en muista edes mistä lehdestä sen luin. Kyse oli DNAsta. Tässä sanotaan tässä Johanneksen ilmestys 13. Tässä on viisaus, jolla on ymmärrys, se laskekoon pedon luvun, sillä se on ihmisen luku ja se luku on 666. Eli pedon merkki on ihmisen luku ja se ihmisen luku on 666. Tässä lööpissä, jonka mä luin, oli kyse DNAsta. DNA-tutkijat ovat menossa kohti sitä lukua, joka saadaan DNAssa olevista rakennuspalikoista, ja DNA on ihmisen käsikirjoitus, jolla Jumala loi ihmisen alussa. Ihmisen DNAssa on ihmisen käsikirjoitus. Ja siinä DNAssa, eli käsikirjoituksessa, on 600, ne laskut, tiedemiesten laskut ovat menossa sitä kohti, että siitä on tulossa joko 666, siinä on sen verran DNAssa niitä rakennuspalikoita, tai sitten se on 665. Jos kyseessä on kerran ihmisen luku, niin se täytyy löytyä DNAsta, sillä se on ihmisen käsikirjoitus, jolla Jumala loi ihmisen ihmiseksi. Ja jos se on 665, niin siihen DNAhan kun kosketaan, sinne pistetään 1 rakennuspalikka lisää ja ihmisestä tulee kuolematon. Mä todistan tämän ihan kohta eräällä lööpillä. Ja kun ihmisestä tulee kuolematon, on kaikki sairaudet voitettu. Pedon merkki tulee ratkaisemaan kaikki taudit. Tämä yhteiskunta viedään sellaiseen tilanteeseen, että ihmiset on lopen kyllästyneitä rokotuksiin. Niitä vaan tulee koko ajan. Mutta sitten tuleekin kaiken ratkaiseva pedon merkki ja rokotuksia ei enää tarvita, koska kaikki sairaudet on voitettu. Myös vanheneminen on lääketieteen mukaan eräänlainen sairaus. Ihminen rappeutuu ja tämä tullaan voittamaan. Mulla on tässä sitten lööppi ihan kohta tämän tueksi. Ja kun kuolema voitetaan, ei ihminen enää ole ihminen.
sillä ihmisen täytyy kuolla. Se on raamatullinen laki, Jumalan sanan laki, että jokaisen ihmisen täytyy kuolla. Mutta jos ei enää kuole, niin ihminen ei ole enää ihminen. Oman käsitykseni mukaan, mä todistan myös tämän kohta Jumalan sanalla, oman käsitykseni mukaan Jumala loi alun perin ihmisen kuolemattomaksi olennoksi. Mikä ihminen onkin nykyäänkin. Ihminen viettää ikuisuutensa. Ikuisuus on siis päättymätön, eli ihminen on edelleen kuolematon, niin joko kadotuksessa tai Herransa Jeesuksen Kristuksen luona. Mutta alun perin ihminen oli olento, joka oli lihassaan kuolematon. Mutta sitten tuli synti ja Jumala teki lain, jonka mukaan ihminen ei enää saa elää kuin se 120 vuotta. Jotta ei eläisi ikuisesti langenneessa tilassa. Ja siksi ihmisen oli kuoltava. Ja tämän todistan Jumalan sanalla. Ja nyt mä olen siis ottanut koronarokotteen ja nyt luen teille kirjoitukseni, jossa mä en sitä vielä ottanut. Ja nyt mä pyrin teille todistamaan, että pedon merkki tulee olemaan merkki, joka ratkaisee muun muassa nämä sairaudet ja ihmisen kuolemattomuuden, mutta sitten tietysti se on myös seurantaväline, jolla pystytään kontrolloimaan ihmisten rahoja ilman sitä, koska sä et pysty ostamaan etkä myydä mitään, niin ilman sitä sä et pysty myöskään maksamaan vuokraasi, maksamaan veroja, sä et pysty tekemään yhtään mitään, koska sulla ei ole omaisuutta ilman sitä. Tilasin ajan koronarokotukseen. Teen tämän omasta tahdostani ja perustan tahtotilani siihen uskoon, että ilman koronarokotusta ei pian voi olla edes työttömyysarkistossa, saati edes töissä. Jos joku nyt tahtoo kysyä minulta, otanko myös pedon merkin, kunhan se pakolliseksi tulee, hänelle sanon, ettei koronarokotusta kielletä Jumalan sanassa, mutta pedon merkki kielletään. En siis ota pedon merkkiä. Koronarokotusta ei edes mainita Jumalan sanassa, vaikka jotkut uskovaiset niin väittävät. Ilmestyskirjan 18 luvun noituutta ja parantavaa lääkettä ja tappavaa myrkkyä tarkoittava sana ei ole viittaus koronarokotteeseen, vaan pedon merkkiin, joka tulee rokotteena. Ihmiselle ei ole annettu valtaa päättää, mitä lääkemyrkkyä kyseinen Jumalan sana kohta tarkoittaa, ja koska sitä valtaa ei ole annettu ihmiselle, sen kertoo meille Jumala sanassaan. Ainoa asia, joka ihmiseltä kielletään, on synti ja pedon merkki. Koronarokotetta ei Jumalan sanassa edes mainita, mutta pedon merkki siellä kielletään. Ja muistakaa nyt, että pedon merkki on synti ainoastaan siksi, että se Jumalan sanassa kielletään. Jos koronarokote olisi ilmestyskirjan 18. luvun lääkemyrkky, miksi sitä ei ole esimerkiksi jokin muu rokote? Ilmestyskirjassa luvataan monia tauteja lopun aikaan, muun muassa ruttoja, mutta yhtäkään lääkettä niihin ei kielletä, ei edes ilmoiteta edes myrkyksi. Pedon merkki on lääke, joka tulee ratkaisemaan suuren määrän ihmiskunnan ongelmia. Kaikki sairaudet voitetaan pedon merkillä, sillä pedon merkki tulee olemaan siru, jonka on yhteydessä ihmisen DNAhan. Saatanan alussa ihmiselle antama lupaus, ettemme me suinkaan kuole, jos hänen neuvojaan tottelemme, tulee lopussa toteutumaan. Se lupaus, mikä alussa annettiin, on lopussa totta. Ihminen on etsinyt ikuista elämää aina, ja pedon merkki sen ratkaisee. Ilmestyskirjassa on kohta, jossa sanotaan, ettei aikaa enää ole. Kello kyllä tikittää, vuorokaudet vaihtuu, vuodet vaihtuu, mutta sinä et vanhene. Ilmestyskirjassa on myös kohta, jossa sanotaan ihmisten etsivän kuolemaa, mutta eivät sitä löydä. Kohta mä jaan nämä kohdat. Ikuinen elämä on siis saavutettu, ja Jumalan sanan mukaan ihmisen on kuoltava. Joten kun ihmisen rakennussuunnitelmaan, eli käsikirjoitukseen DNAhan kosketaan, ei ihminen enää ole ihminen, vaan jotain ihan muuta. Alussa ihmisen DNAssa oli tämä kuolemattomuuden rakennuspalikka, mutta ihmisen langettua syntiin teki Jumala lain, jonka mukaan alussa kuolemattomaksi tarkoitettu ihminen nyt kuoleekin.
Lopussa saatana saa teknologialla palautettua tämän poistetun osan. Tähän loppuun liitän kohtia Jumalan sanasta ja mennään ensin siihen, kun saatana lupaa ihmiselle, että jos te mua tottelette ja kuuntelette, niin te ette tule kuolemaan, vaan te tulette ymmärtämään hyvän ja pahan. Pedon merkki tulee olemaan yhteydessä verkkoon, nettiin. Sieltä saadaan kaikki tieto, se on ihmisessä. Se on vähän niin kuin, verkko on vähän niin kuin Pandoran lipas. Sieltä löytää, sen kun avaa, niin sieltä saa kaiken selville. Se on just tämä pedon merkki. Ensimmäisen Mooseksen kirja 3.3. Mutta sen puun hedelmästä, joka on keskellä paratiisia, on Jumala sanonut, älkää syökö siitä, älkääkä koskeko siihen, ettette kuolisi. Niin käärme sanoi vaimolle, ette te suinkaan kuole, vaan Jumala tietää, että sinä päivänä, jona te siitä syötte, aukenevat teidän silmänne, ja te tulette niin kuin Jumala tietämään hyvän ja pahan. Ja vaimo näki, että siitä puusta oli hyvä syödä, ja että se oli ihana katsella, ja suloinen puu antamaan ymmärrystä, ja hän otti sen hedelmästä, ja söi, ja antoi miehellensäkin, joka oli hänen kanssaan, ja hänkin söi. Johanneksen ilmestys 9.6. Ja niinä päivinä ihmiset etsivät kuolemaa, eivätkä sitä löydä. He haluavat kuolla, mutta kuolema pakenee heistä. Ihminen ei voi siis kuolla. Johanneksen ilmestys 10.6. Ja vannoi hänen kauttansa, joka elää aina ja iankaikkisesti, hänen, joka on luonut taivaan ja mitä siinä on, ja maan ja mitä siinä on, ja meren ja mitä siinä on, ettei enää ole oleva aika. Eli puu kaatuu ja pysyy kaatuneena, ja siinä on mennyt aika. Mutta se aika ei tule vaikuttamaan sinuun. Sinä pysyt yhtä nuorena kuin olit, kun otit sen pedon merkin. Vuodet vaihtuu, mutta peiliin katsoessasi sinä et vanhene. Sitten se kohta, jossa Jumala tekee aikaisemmin kuolemattomasta ihmisestä kuolevaisen. Ensimmäinen Mooseksen kirja 6.1. Kun ihmiset alkoivat lisääntymään maan päällä ja heille syntyi tyttäriä, huomasivat Jumalan pojat ihmisten tyttäret ihaniksi ja ottivat vaimokseen kaikki, jotka he parhaiksi katsoivat. Silloin Herra sanoi, minun henkeni ei ole vallitseva ihmisessä iankaikkisesti, koska hän on liha, niin olkoon hänen aikansa 120 vuotta. Tässä kohdassa ihmisen eliniäksi määrättiin 120 vuotta. Nämä Jumalan pojat ovat langenneita enkeleitä. Tämä ei kuulunut Jumalan suunnitelmaan, että langenneet enkelit ja ihmiset tekisivät lapsia ja niistä tuli sitten niitä jättiläisiä. Se ei kuulunut Jumalan suunnitelmaan, eli nämä eivät voineet olla Jumalan enkeleitä, kirkkauden enkeleitä, koska tekivät jotain, mikä ei kuulunut Jumalan suunnitelmaan. Ne oli siis langenneita enkeleitä. Ja ne tekivät ihmisten kanssa lapsia. Ja niistä tuli jotain, joka ei myöskään kuulunut Jumalan suunnitelmaan. Ja ne oli ne jättiläiset. Jumala on luonut kaiken, ja ihminen ja saatana käyttävät Jumalan luomia asioita luodakseen jotain omaansa. Ja tähän Jumala on antanut ihmiselle luvan. Ihminen saa tehdä mitä tahtoo, niin kuin langenneet enkelitkin. Mutta määrättyjen lakien alaisuudessa. Ihminen ei voi luoda jotain, jota ei ole valmistettu jo olemassa olevista asioista. Myöskään saatana ei voi luoda mitään, mitä ei ole valmistettu jo olemassa olevista asioista. Eli kaikki uusi ja uusi luotu täytyy olla valmistettu rakennuspalikoista, jotka ovat jo olemassa, eli Jumalan luomaa. Ensimmäinen Mooseksen kirja 3.22. Ja Herra Jumala sanoi, katso, ihminen on tullut sellaiseksi kuin joku meistä, niin että hän tietää hyvän ja pahan. Kun ei hän nyt vain ojentaisi kättänsä ja ottaisi myös elämän puusta ja söisi ja eläisi iankaikkisesti. Tämä tilanne oli siis mahdollista.
Jos nyt toi langennut ihminen menee ja ojentaa, se oli vielä paratiisissa, ojentaa ja syö siitä elämän puusta, se elää iankaikkisesti langenneessa tilassa. Tämä pitää lopettaa, tätä ei saa tapahtua. Niin Herra Jumala ajoi hänet pois Edenin paratiisista viljelemään maata, josta hän oli otettu. Ja hän karkotti ihmisen ja asetti Edenin paratiisin itäpuolelle kerubit ynnä välkkyvän, leimuavan miekan vartioitsemaan elämänpuun tietä. Enää ei ollut ihmisellä pääsyä elämänpuulle. Siellä vartioi miekka. Langennut ihminen ei sinne pääse. Mutta ihminen on silti ikuinen olento. Ja se elämän puuta vartioiva miekka on Jumalan sana. Jumalan sana on miekka, joka on terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka. Ja se on sydänten ja aivoitusten tuomitsija. Tämä miekka vartioi tietä elämän puulle. Meidän pitää nöyrtyä tämän miekan edessä, jotta tämä miekka ei olisi meitä vastaan. Ja siksi meidän tulee vaeltaa tämän miekan sanoman mukaan, jotta pääsisimme elämän puulle ja eläisimme ikuisesti yhteydessä Kristukseen. Eli aina kun me poistumme täältä, meidän pitää myöntää se ja palata tänne ja elää täällä jalat puhtaiksi pestyinä. Seurata Kristusta, kuunnellen hänen käskyjään ja hänen oppejaan. Alussa oli sana, ja sana oli Jumala, ja sana oli Jumalan tykönä. Tämä on Kristus. Ja tämä miekka vartioi tietä elämän puulle. Jumalan sana. Kaikki on sanalla luotu, ja sanalla kaikki myös pois otetaan. Tämä on se miekka. Matteuksessa Jeesus sanoi, älkää luulko, että minä olen tullut tuomaan rauhaa. En ole tullut tuomaan rauhaa, vaan miekan. Tämän ilmoituksen, jonka mukaan uskovien täytyy elää. Ja ihmisen vihamieheksi tulevat hänen omat perhekuntalaisensa. Heitä vihataan hänen nimensä tähden, jota he seuraavat, ja hänen nimensä on Jumalan sana. Johanneksen evankeliumissa 19 sanotaan, minä näin valkean ratsun ja sen ratsun selässä ratsastavan nimi on jo sellainen, jota kukaan ei tunne. Mutta se nimi, jolla häntä kutsutaan, on Jumalan sana, ja hän on tuleva tuomitsemaan miekalla kaikki ihmiset. Tällä ilmoituksella. Se on Johanneksen ilmestys 19. Katsotaan, jos mä nyt sen saan tähän, niin en sitten kenenkään mielestä puhu omiani. Tässä. Johanneksen ilmestys 19.11. Ja minä näin taivaan auenneena ja katso, valkoinen hevonen ja sen selässä istuvan nimi on uskollinen ja totinen, ja hän tuomitsee ja sotii vanhurskaudessa. Ja hänen silmänsä olivat niin kuin tulen liekit, ja hänen päässään oli monta kruunua, ja hänellä oli kirjoitettuna nimi, jota ei tiedä kukaan muu kuin hän itse. Ja hänellä oli yllään vereen kastettu vaippa, ja nimi, jota häntä kutsutaan, on Jumalan sana. Ja häntä seurasivat ratsastajan valkoisilla hevosilla taivaan sotajoukot, puettuina valkeaan ja puhtaaseen pellavavaatteeseen. Ja hänen suustaan lähtee terävä miekka. Hänen suustaan lähtee terävä miekka. Jumalan suusta lähtee siis jotain. Ja se on miekka. Ja se on Jumalan sana. Tuleehan se hänen suustaan. Että hän sillä löysi kansoja. Ja että hän on kaitseva heitä rautaisella valtikalla, ja hän polkee kaikki valtian Jumalan vihan kiivauden viinikuurnaan. Ja hänellä on vaipassa kupeellaan kirjoitettuna nimi, kuningasten kuningas ja Herrain Herra. Jumalan sana oli siis se, on siis Jeesuksen yksi nimi. Ja hän oli alussa oli sana. Ja tämä sana oli täynnä armoa ja totuutta, niin kuin ainokaisella pojalla on. Elikkä
Siinä oli ne Raamatun kohdat ja sitten tässä on Ilta-Sanomien lööppi, joka huutaa meille. Tutkia. Kuolemattomuus 20 vuoden päässä. Ne on löytäneet siis sen rakennuspalikan, jonka Jumala alussa otti pois ihmisestä. Ja se pystytään lisäämään DNAhan teknologian avulla. Ja ihmisestä on tulossa kuolematon. Ja kaikki sairaudet on voitettu. Ja siis se ihmisen luku on ihmisen DNA. Pedon merkki on ihmisen luku ja ihmisen luvun voi laskea DNAsta, koska se on ihmisen käsikirjoitus. Tutkijat ovat menossa kohti sitä numerosarjaa, jonka rakennuspalikoista koko DNA koostuu, ja niitä rakennuspalikoita on joko 665, johon palauttaa saatana yhdessä ihmisen kanssa teknologialla sen rakennuspalikan, joka on sieltä pois otettu. Tai sitten se on luku 666, ja se on ihmisen luku. Ette te suinkaan kuole. Se lupaus saatanan suusta käy tosiaan toteen nyt näinä päivinä. Mutta vain, jos te kuuntelette ja tottelette minua, eli saatanaa. Silloin te ette kuole. Mutta Jeesuksella on tähän omat sanansa sanottavana, ja tällainen asia tehdään sitten valheeksi, niin kuin kaikki mitä saatana puhuu on valhetta. Ja kun hän puhuu omiaan, ja kun hän puhuu valhetta, hän puhuu omiaan. Ja tämä kohta, jossa sanotaan, että totuus ei saatanassa pysy, tarkoittaa sitä, kun siellä sanotaan, että kun saatana on kaiken valheen isä, ja kun hän puhuu omiaan, hän puhuu valhetta. Kun hän puhuu valhetta, hän puhuu omiaan. Eli kun saatana puhuu totta, hän puhuu omia totuuksiaan, jonka maailma uskoo, jotka on siis valheita. Kaikki on Jeesuksen kädessä ja kaikki on ilmoitettu etukäteen.